Pizza on sosiaalista ruokaa ja sitä on helppo jakaa ja ehkä se kuuluukin jakaa. Ensimmäisiä kertoja, kun mä tein kotitekosta pizzaa, niin se ei oikeesti ollut niinkään hyvä. Eli mä oon tässä pikkuhiljaa hieman näitä tekniikoita ja katsoa erilaisia tuotteita ja raaka-aineita, että millä saadaan hyvä lopputulos. Pizza on tosi hyvää ruokaa kavereille ja perheille. Ja mä en ole itse asiassa tavannut koskaan ihmistä, joka ei tykkäisi pizzasta. Eli se maistuu kaikille ja kaikki saa päättää sitten omalaisen maut. Oikeesti kotiuunissakin pystyy tekemään tosi hyvää pizzaa. Ja on periaatteessa oikeastaan aika yksinkertainen prosessi, miten pizza tehdään, mutta siihen vaikuttaa kumminkin silleen, että miten sä teet ja minkälaisia raaka-aineita sä käytät. Eli tätä pizzaa voi valmistaa myös silleen koko perheelle, että sopii vähän pienemmillekin, eli laittaa vähän vähemmäksi tätä juuston määrää, eli ei tule niin paljon rasvaa ja tietysti vähentämällä suolaa. Jees, eli pohjan varten me tarvitaan vehnäjauhoja, oliiviöljyä, suolaa ja sitten tota hiivaa, että me saadaan se taikina kohoamaan. Sekoitellaan toi hiiva tuohon kädenlämpöiseen veteen, lisätään suola ja öljy. Sitten pikkuhiljaa sekoitellaan tää jauhoa tuohon sekaan, aluksi kauhalla ja sitten lopuksi kädellä. Ja tarkoitus saada sellainen seos, mikä ei tartu enää käsiin. Ja laitetaan sitten se vaikka huoneen lämpöä liinan alle kohomaan, taikka sitä voi kelmun alla kohotella vähän pidempäänkin sitten olevat jääkaapissa. Tässä pari päivää jääkaapissa kohomassa ollut pizzataikina, näyttää erittäin hyvältä. Laitetaan vähän jauhoa tuohon pinnalle, niin kumotaan toi kuppi ja sieltä se itsekseen valuu pikkuhiljaa tuohon tasolle. Vähän jauhoa perää ja pyöritellään silleen, että se ei tartu sormiin. Puolitetaan ja tästä määrästä tulee tosiaan pari sellaista pyöreitä uunipelillisen kokoista pizzaa ohut pohjasta. Ja tässä kannattaa käyttää tai tosi kätevää sellainen piirakkakaulin. Se onnistuu myös sormillakin pyörittää toi tollaiseksi, mutta se voi olla alku ainakin vähän haastavaa. Hyvä tomaattikastikehän on oikeasti tosi tärkeä osa pizzaa. Ja lähdetään heittämään tosta tollaista tomaattimurskaa tonne. Ja sit laitetaan sitä suolaa oman maun mukaan. Ja sit sen jälkeen voi lähettää vähän oliiviöljyä. Ja tässä vaiheessa voit heittää vaikka jotain kuivettua basilikaakin sekaan. Sit vielä viimeksi tota tomaattisosetta, eli se antaa kivaa pientä potkua sinne. Tässä tulee tää paras kohta. Elikkä sä voit laittaa kaikki omat suosikin täytteet tohon. Ja tähän voi ottaa just ne perheen pienimmätkin mukaan. Eli eka siihen vähän tuota tomaattikastiketta, sit juustoa. Ja tässä tapauksessa mä laitan tuollaista pepperonia ja laitoin johonkin kohti pari siivua, että sit tulee kunnolla makuun. Sit jalapeeno ja aurajuustoa. Toi on oikeastaan sellainen aika mun lempparipizza, mitä mä syön eniten. Onko tää sun mielestä hyvää tää tonnikalapizza? Mikä MP?